Päivää, motherfucking äiti! En huomannut, että olitte jäätelö. Onks nyt torstai vai päivää? Mä oon aina luottanut, tietsä, kesän tullen jäätäviin tuotteisiin, kuten leipää, maku. Vittu! Ja yksi erityinen leipää aina lähellä sydäntä on toi Mars. Vittu! Leipää, patukka, jäätelö. Ja tänään mä ajattelin, että nyt pistetään ne isaiseksi. Mä lähden Hyvinkään kastealtaalle. Ja kuinkas kävikään? Ajoin nimittäin 9 kilometriä. Tuotteet, jotka ostin. Snickers! 9 kappaletta Instant King Lee nuudeleita. Maku. Äiti! 6 kappaletta Instant Vittu! Ketsuppia. Sitten saavuttuaan Lidl-altaalle. Löytyikö leipää, maku? Vittu! Ei! Saatana perkele, mä oisin ollut! Äiti! Snickers! Jääteleitä! 1 kilometriä! Ajoin! Ja mä en saanut mun Snickers jäätelöitä! Äiti, tänään on sun mielestä! Ei ainakaan Mars-jäätelö. No vittu ei!